Moi, mun nimi on Maikku ja olen Sirkkulinomistaja. Kaunisen jalkahoitola Sirkkuli perustettiin jo vuonna 1989 tänne Nokialle. Eli vuosia on kertynyt paljon. Pari vuotta sitten oli juhlavuosi. Silloin Sirkkuli täytti 30 vuotta ja itse olin yrittäjänä jo 10 vuotta. Samana vuonna tuli inventaario ja vaihdoin tilaa. Löysin ihan valoisan tilan kauppakadulta. Haluaisinkin nyt kiittää teitä kaikkia, sinua, siitä, että olette kulkeneet minun rinnallani. Olet ehkä käynyt luonnoni kerran kuukaudessa, kerran vuodessa, kaksi kertaa vuodessa. Tai vaan kerran. Olet ihan yhtä tärkeä. Minä kiitän. Kiitos.